Vihannin pitäjän Alpuan kylässä sijaitsevalla heikkoa metsää kasvavalla suoalueella paikallistettiin vuonna 1946 malmiesiintymä. Jo vuonna 1936 olivat maanviljelijät Jaakko Salo, jonka näemme tässä poikansa kanssa, sekä Juho ja Aate Lumiaho lähettäneet rikkikiisupitoisia lohkareita geologiselle tutkimuslaitokselle. Aloitetuille tutkimuksille antoi uutta vauhtia maanviljelijä Edvard Kesälän vuonna 1939 löytämä sinkkivälkettä sisältävä lohkare, samoin kuin Aate Lumiahon kaivonsa pohjalta vuonna 1941 löytämät rikkikiisulohkareet. Vaikkakin näiden miesten lohkarelöydöillä olikin erittäin tärkeä merkitys, oli vielä suoritettava pitkäaikaisia järjestelmällisiä etsintätöitä hyvin laajalla alueella ennen kuin malmin sijainti selvisi. Näihin liittyvät myös geologisen tutkimuslaitoksen laboratorioissaan suorittamat lohkareista saatujen näytteiden mineralogiset ja kemialliset tutkimukset. Lukuisia pinta- ja ohuthijeitä oli valmistettava mikroskooppisia tutkimuksia varten. Magneettisilla ja sähköisillä etsintämenetelmillä paikallistettiin vihdoin, siis vuonna 1946, malmialue. Tämän kiisuesiintymän laajuuden ja pitoisuuden selvittämiseksi aloitettiin syksyllä 1946 syväkairaukset. Kairauksilla saadut porasydämet tutkittiin jo paikan päällä, jonka jälkeen niistä otetut näytteet tutkittiin kemiallisesti ja mikroskooppisesti laboratorioissa. Geologinen tutkimuslaitos kairasi kaikkiaan 40 syväkairausreikää, yhteispituudeltaan noin 6 kilometriä. Malmiesiintymä oli varmistettu ja vuonna 1951 antoi Suomen valtio jatkotutkimusten suorittamisen ja kaivoksen perustamisen Outokumpu Oyn tehtäväksi. Suon peittämän malmiesiintymän todettiin olevan yli kilometrin pituisen ja sisältävän sinkkiä, kuparia ja lyijyä sekä rikki- ja magneettikiisuja. Ensimmäisiä tehtäviä oli alueen kuivattaminen. Laaditun suunnitelman mukaisesti kaivetut kuivatusojat kuivasivat suon pinnan. Samanaikaisesti suon kuivatuksen kanssa aloitettiin tien rakentaminen Lampinsaareen. Tieyhteyden parantaminen Kotiahon tilan rakennukselle oli myös suoritettava. Tilan asuinrakennuksestahan tuli perustettavan kaivoksen ensimmäinen asunto ja navetasta varasto, kunnes Lampinsaareen kohosivat kaivostöiden alkamiselle tärkeät parakkirakennukset, konttorirakennus, kaivostupa ja varastorakennukset. Lampinsaareen johtavan tien varteen rakennettiin lisäksi parakkirakennuksia kaivosmiesten asunnoiksi, samoin kuin kiireesti myös ruokailuparakki. Pahimman asunnon tarpeen tyydyttämiseksi rakennettiin Kotiahoon myös 2 asuinrakennusta. Kaivoksen suunnitelmissa päädyttiin heti alkuvaiheessa 2 kuilun rakentamiseen. Ensimmäinen sijoitettiin lähelle Malmin itäpäätä Lampinsaareen ja aloitettiin sen ajo jo marraskuussa vuonna 1951. Toisen kuilun, niin kutsutun Ristonahon kuilun ajo aloitettiin seuraavan vuoden elokuussa. Maakerroksen vahvuus alueella vaihtelee 2 metristä 10 metriin.
Alkuvaiheessa jouduttiin paljon töitä suorittamaan ulkosalla ennen kuin katokset ja parakit valmistuivat. Mutta kuilun ajoilla oli kiire, sillä kaivoksen avauksestahan riippuu, milloin päästään malmiin käsiksi. Kuilun ajajat kulkevat samassa kipassa, jolla kuilun pohjasta louhittu kivikin nostetaan maan pinnalle. Vuonna 1952 aloitettiin Lampinsaaren nostotornin rakennustyöt. Tulossa olevat suuret rakennustyöt ja myöhemmin tuotteiden kuljetus vaativat varmoja ja edullisia liikenneyhteyksiä, joita vain rautatie pystyi tarjoamaan. Sen rakennustyöt aloitettiinkin melko varhaisessa vaiheessa syksyllä vuonna 1952. Maasto oli hyvin edullinen rautatien rakentamiselle ja niinpä työ edistyikin ripeästi. Matkaa Vihannin asemalta kaivokselle kertyi yli 12 kilometriä. Kiskot saatiin vedettyä perille saakka jo saman vuoden joulukuussa. Tällaista tapausta on rautatien rakentajien tapana juhlia harjakaistilaisuutena, ja tällaiseen tilaisuuteen osallistuivat myös sekä rakentajien että rakennuttajien Helsingin konttorien edustajia. Juhlajuna lähti Vihannin asemalta kulkien hyvin hitaasti tämän vielä tasoittamattoman raideosuuden. Tuskin monikaan junassa matkustavista tiesi, että Lampinsaaren luona vielä naulattiin viimeisiä kiskopareja. Onnellisesti juhlajuna saapui Lampinsaareen, johon oli tilaisuutta varten rakennettu väliaikainen laiturikin. Lampinsaaren nostotorni oli täydessä korkeudessaan, mutta vielä lämpösuojattuna. Vieraita vastaanottamassa oli lukuisasti paikkakuntalaisia perheineen, tervehdyksiä vaihdettiin ja vieraat ohjattiin autoihin. Isäntien opastamina vieraat tutustuivat pikaisesti kaivosalueeseen ja sen jälkeen he osallistuivat Ruokala-parakissa järjestettyyn harjakaiskahvitilaisuuteen. Vuorineuvos Eero Mäkinen lausui rautatien rakentajat ynnä muut vieraat tervetulleeksi tilaisuuteen. Valtion rautateiden rautatierakennusosaston johtaja Martti Viluksela selosti rakennustyön vaiheita ja tulevaisuuden suunnitelmia. Vihannin kunnan esimies Artturi Harmaala puhui kaivosradan ja ennen kaikkea kaivoksen merkityksestä Vihannin kunnalle. Samanaikaisesti jatkuivat työt kaivosalueella. Ristonahon asutusalueella rakennettiin teitä, kaivettiin kuivatusojia, vesi- ja viemäriojia sekä rakennusten perustuskuoppia. Ensimmäiset pystytettävät talot olivat niin sanottuja levytaloja. Täten saatiin alueelle nopeasti asuntoja vähäisellä paikallisen työvoiman käytöllä. Rakennukset olivat puutaloja valmistavan yhtiön Pyypari-mallia, ja kun ne kaikki sijoitettiin saman kadun varrelle, sai katukin nimekseen Pyykatu. Monien samanlaisten rakennusten työt voitiin järjestää sarjatöiksi. Ensimmäiset rakennukset olivat jo sisustusvaiheessa, suoritettiin viimeisissä vasta perustusten valua. Maalarien päästyä taloon voitiin jo ryhtyä nimeämään asukkaita ja määrätä muuttopäiviä. Talojen ulkopuolinen viimeistelyhän voitiin jättää kevääseen, kunhan vain asukkaat saatiin sisälle. Keväällä 1953 alkoi sitten Ristonahon tehdasrakennusten rakentaminen.
Ensin rakennettiin työmaaparakit ja varastot. Tähän aikaan olivat Lampinsaaren nostotorni ja kaivostupan rakennukset vielä paketeissaan. Ristonahon nostotornin alaosa valettiin betonista tavalliseen tapaan, mutta loppuosa, yli 70 metriä, oli suunniteltu valettavaksi niin sanotulla liukuvalumenetelmällä. Tällainen työ vaati suuria esivalmisteluja. Betonin ja rautojen saanti täytyi olla turvattua, sillä työ suoritettiin jatkuvana kolmivuorotyönä. Nostotornin viereinen malmisiilo ja murskaamon rakennus vaati tavallista enemmän betonirautaa. Perustusten ja siilojen pohjien valun jälkeen tämäkin rakennus valettiin ylös saakka liukuvalutyönä. Liukuvalun aikana nousi rakennuksen seinien sisällä oleva työlava samanaikaisesti liukuvalumuottien kanssa. Betonia nostettiin joko rakennuksen sisäpuolelle sijoitetun hissilaitteen avulla tai rakennuksen ulkopuolella puominosturien avulla. Työntökärryissä nostettu betoni kärrättiin sitten työlavalla valupaikalle. Ja niin lähtivät nostotorni ja murskaamon rakennus nousemaan. Samanaikaisesti aloitettiin myös näihin rakennuksiin liittyvien rikastamon ja korjaamo-kaivostuparakennusten rakentaminen. Lisää asuntoja oli myös saatava yhä lisääntyvälle kaivoksen työvoimalle. Koneita käytettiin apuna siellä, missä se vain oli mahdollista. Kymmenien asuinrakennusten varsinaisten perustus- ja rakennustöiden lisäksi oli rakennettava uusia teitä, vedettävä vesi- ja viemärijohtoja, sähkökaapeleita ja niin edespäin. Asemakaavoitetulle alueelle sopivasti sijoitetut pienet 2 ja 3 perheen asunnot ovat kaivosmiesten keskuudessa halutuimpia. Ristonahon nostotornin ja murskaamon liukuvalutyö on päättynyt. Tähän kului tasan kuukausi. Nostotornin lopullinen korkeus on 87 metriä. Kuilujen syvennys edistyi myös siten, että Lampinsaaren kuilu valmistui jo vuoden 1953 maaliskuun lopulla ja Ristonahon kuilun pohjatervaus, kuilun ajajien harjakaiset, suoritettiin elokuussa 1954. Tämän kuilun syvyydeksi tuli 300 metriä. Kuilun ajoa pidetään kaivostöiden raskaimpana, mutta samalla kunniakkaimpana. Siksi tähän työhön valitaankin vain huolellisia ja ammattitaitoisia kaivosmiehiä. Kaivoksen vedensaantia varten oli vesijohto vedettävä yli 4 kilometrin päässä olevasta Alpuan harjusta. Välillä olevan suon ylittäminen tuotti vesijohton rakentajille melkoisia vaikeuksia. Alpuan harjun pumppuasemalta vesi pumputaan Ristonahon nostotornissa oleviin säiliöihin, jotka takaavat kaikkialle tasaisen vedenpaineen.
Sähkövoima saadaan alueelle 45 kilovolttisena, joka muunnetaan ensin 6000 volttiseksi ja jaetaan osastoille, joissa se edelleen muunnetaan tavalliseksi käyttöjännitteeksi. Kaivoksen ja rikastamon koneiden korjauksia ja huoltoa varten on oma korjaamo. Lampinsaaren nostotorni, kaivostupineen ja nostokoneen rakennuksineen on valmistunut. Asutusalueelle rakennettiin lisää taloja. Osa kaksikerroksisia puutaloja, mutta myös 3 kivitaloa työnjohtaja- ja virkailijakuntaa varten. Alueen katujen viitoittaminen ja talojen numeroiminen osoittautui myös tarpeelliseksi tällaisessa tehdasyhdyskunnassa, jossa oli jo useita kymmeniä asuintaloja. Tavallisin asuntomuoto käsittää 2 huonetta ja keittiön nykyaikaisin mukavuuksin. Eräät kauppiaat ovat rakentaneet alueelle omat myymälärakennuksensa ja kilpailu asiakkaista pitää tavaroiden laadun ja asiakaspalvelun tason korkealla. Asutusalueen sosiaalista huoltoa varten on rakennettu pesula- ja saunarakennus, johon on hankittu asianmukaiset nykyaikaiset koneet ja laitteet. Asukkaiden terveydenhoitoa ja mahdollisesti sattuvien tapaturmien käsittelyä varten on alueella oma sairaanhoitaja. Tehdaspalokunta nykyaikaisine välineineen on aina valmiina kaiken varalta. Alueelle on Vihanin kunta rakentanut 6 opettajan kansakoulun, joka on sijoitettu urheilukentän välittömään läheisyyteen. Ei vain lasten, vaan myös aikuisten keskuudessa on urheiluinnostus korkealla. Siitä ovat merkkinä myös Vihannin kaivosmiesten erinomainen sijoittuminen Outokummun laitosten välisissä kilpailuissa. Kaivosalueella asuvien perheiden kesänviettoa varten on yhtiö rakentanut Raaheen kesänviettopaikan. Alue on verrattain kaukana, mutta lähempänäkään ei ole kunnon vedenrantapaikkaa. Täällä voivat kaivosmiehet perheineen viettää kesälomaansa kalastuksen ja uinnin merkeissä. Hyvä ja tilava sauna on lämpimänä harva se päivä. Ja kun illat hämärtyvät tai sade pakottaa sisälle, on takkatulen ääressä mukava tarinoida ja lämmitellä. Työhönottokonttori hoitaa uusien kaivosmiesten pestauksen. Uudelle kaivokselle saapuu moni mies kokeilemaan, olisiko hänestä kaivosmieheksi. Vaihtuvaisuus on siten alkuaikoina melkoinen ja sillä on vaikutuksensa tapaturmien lukumäärään. Tapaturman torjuntatyötä tehdään tälläkin kaivoksella valistustilaisuuksin, turvallisuustoimikuntien ja turvallisuusmiesten välityksellä, työvuorojen ja henkilökohtaisten kilpailujen avulla. Palkintojen jaon jälkeen näimme turvallisuustoimikunnan kokouksessaan. Kaivostyössä pidetään turvallisuutta ensiarvoisen tärkeänä. Vihanin kaivoksen tuotannollisen toiminnan päästyä kunnolla alkuun saapui yhtiön hallintoneuvosto ja johtokunta tutustumaan tähän Outokumpu Oyn uusimpaan kaivokseen. Seuraamme heidän kiertokäyntiään. Ilman kypärää ei kukaan pääse laskeutumaan kaivokseen. Kypärään kiinnitettävä sähkölamppu on myös kaivosmiehen vakiovarusteita. Isoon hissiin sopivat kaikki vieraat isäntineen ja niin lähdettiin alaspäin. Syväkairauksella saadaan näytteitä, joiden avulla suunnitellaan kaivoksen louhokset.
Noin 50 metrin korkeuseroin ajetaan sitten kaivoksen tasojen käytävät eli perät, joilla päästään käsiksi malmiin. Louhokset avataan tasojen välillä olevissa malmeissa. Louhoksissa irrotettu malmi putoaa alemman tason varrella oleviin lastauspaikkoihin. Porarit poraavat reijät malmiin, reijät ladataan dynamiitilla ja joka vuoron päättyessä ladatut reijät ammutaan. Porauksessa kuluneet kovametallikärkiset porat teroitetaan kaivoksessa olevissa teroituspaikoissa. Louhinnan jälkeen louhosten ja perien kattoihin ja seinämiin jääneet irtonaiset kivet, komut pudotetaan kankeamalla ennen kuin ryhdytään muihin töihin. Kaivokseen suunnitellut perät, nousut ja louhokset ajetaan kaivosmittaajien antamien suuntapisteiden avulla. Louhoksissa irrotettu malmi siirretään kaivosvaunuihin joko raappaamalla, lastausrännien avulla tai lastauskoneilla. Vihanin kaivoksessa on konelastaus todettu sopivimmaksi. Dieselveturien vetämät malmijunat kuljettavat malmin kuilulle. Junaa seuratessamme ohitamme kaivosmiesten ruokailupaikan, olosuhteisiin nähden varsin viihtyisän. Olemme vaunujen kaatopaikalla. Malmi putoaa pystysuoraan siiloon, jonka alapäässä ovat syöttölaitteet malmin tasaisen syötön aikaansaamiseksi murskaimiin. Niiden leukojen välissä särkyvät malmilohkareet niin pieniksi, noin nyrkin kokoisiksi kappaleiksi, että ne voidaan nostaa maanpäälliseen murskaamoon. Siiloissa oleva murskattu malmi syötetään automaattisilla syöttölaitteilla ensin mittataskuihin, jotka täyttävät nostossa käytettävät malmikapat vuorotellen. Automaattinen malminnostokone, joka on sijoitettuna nostotornin ylimpään osaan, suorittaa malmin noston kappojen avulla tornissa olevaan malmisiiloon. Kerrataanpa edellä ollut malmin kulkupiirroksen avulla. Vasemmalla olevasta louhoksesta lastataan malmijunan vaunut malmilla, kuljetetaan kuilun lähellä olevalle kaatopaikalle. Malmi putoaa siilojen ja murskaimien kautta nostokappojen täyttöpaikalle. Kappa täytetään, jonka jälkeen se nousee torniin tyhjennettäväksi, toisen kapan tullessa alas täyttöpaikalle. Vuoron päätyttyä kiiruhtavat kaivosmiehet hissiin, joka on saapunut määräaikaan tasolle. Merkinannon saatuaan panee tornin yläpäässä olevan nostokoneen hoitaja koneensa pyörimään ja hissi lähtee nopeasti nousemaan. Nostokoneeseen kytketyn korkeuden osoittajan ja muiden mittarien avulla nostokoneen hoitaja seuraa nostoa. Ja niin saapuvat miehet maanpinnalle, samalle tasolle, missä sijaitsevat lamppuhuone, kaivostupa ja pesuhuoneet. Lämpimien käytävien kautta voi mukavasti kiiruhtaa peseytymään. Pesuhuoneessa on pesualtaita ja suihkuja niin, ettei kenenkään tarvitse odotella vuoroaan. Voipa pistäytyä viereisessä saunahuoneessakin, joka on aina lämpimänä. Torniin nostettu malmi jatkaa kulkuaan. Syöttölaitteiden ja kuljetushihnan avulla se ohjataan hienomurskaimiin, kartiomurskaimiin, joita on 2 peräkkäin. Välillä oleva seula erottaa kyllin hienon malmin osan, joka ohjataan alimman murskaimen ohi.
Murskausvaiheessa tahtoo pakostakin syntyä pölyä, jonka vuoksi murskaamoon on järjestetty tehokas pölynpoistolaite. Suurin osa imetystä pölystä saadaan suppiloiden avulla talteen ja ohjataan alhaalla oleviin malmisiiloihin. Vain hienoin osa saa mennä ulos maailman tuuliin. Murskaamon alla olevat kuljetushihnat jakavat malmin rakennuksen alaosassa oleviin siiloihin. Ympäri vuorokauden syötetään näistä siiloista malmia rikastamon myllyihin. Malmi jauhetaan veden kanssa ensin tankomyllyissä, sitten se virtaa luokittelijoihin, jotka erottavat malmilietteestä liian karkean osan ja syöttävät sen kuulamyllyihin. Valmiiksi jauhettu liete juoksee luokittelijain alapäästä pumppukaivoihin. Malmiliete on nyt jauhettu niin hienoksi, että metallipitoiset arvomineraalit ovat erillään arvottomista aineksista. Ja niin voidaan rikastamon vaahdotuskoneissa erottaa kukin hyötymineraali omaksi rikasteekseen. Nämä nousevat vaahdotuskoneen vaahdon mukana pintaan, josta ne otetaan talteen. Koneiden toimintaa seurataan ottamalla säännöllisesti näytteitä. Lietevirta juoksee koneesta toiseen, kunnes se pumputaan putkea myöten jätealueelle. Saadut rikasteet puhdistetaan vaahdottamalla ne vielä kertauskennoilla. Sekä vaahdon muodostumisen että erotuksen aikaansaamisen tekevät mahdolliseksi eräät kemikaliot ja öljyt, joita tarkasti säännöstellen syötetään määräpaikoissa malmilietteen joukkoon. Sekä kaivoksesta nostettu malmi että rikastamon tuotteet analysoidaan omassa laboratoriossa. Näytteitä otetaan useita kymmeniä ympäri vuorokauden. Rikasteet joutuvat sitten sakeutussammioiden kautta suotimille, joissa niistä poistetaan suurin osa vedestä. Täten kuivatut rikasteet kuljetetaan kuljetushihnoilla ulkosalla olevalle varastoalueelle. Talvipakkasten takia on kuljetushihnat sijoitettu lämpöeristettyihin hihnakäytäviin, joiden yläpäässä olevasta aukosta rikaste pääsee putoamaan. Rikastevarastot ovat aivan rautatien varressa, joten lastaus rautatievaunuihin käy vaivattomasti, joko tässä näkemällämme pallokaivurilla tai kaivinkoneella. Rikasteet kuljetetaan sitten rautatievaunuilla joko yhtiön sulattoon tai satamiin ulkomaille rahdattaviksi. Tällainen on siis malmin kulku kaivoksesta ja sen käsittely eri tuotteiksi rikasteiksi. Vihannin kaivoksesta saadaan näitä kolmea eri lajia: sinkkirikastetta, kuparirikastetta ja lyijyrikastetta. Niin syksyllä vuonna 1951 aloitettiin tällä alueella kaivostoimintaan tähtäävät työt ja 3 vuotta myöhemmin alkoi rikastamo erottaa Vihannin malmista tuotteitaan. Paljon ovat maisemat sinä aikana muuttuneet. Tämä kuvaus on lyhyesti pyrkinyt esittämään arvoisalle katsojalle kaivosyhdyskunnan syntymisen ja sen vaikutuksen ympäristöön, niin maisemaa muuttavana kuin myös yhteiskunnallisena tekijänä. Maan rikkauksien esille saaminen koituu koko kansamme hyväksi.